Kävin viikonloppuna Tukholmassa fotomessanilla ja sen yhteydessä tietysti piti sitten vierailla fotograafiska valokuvamuseossa Tukholmassa. Se on toukokuussa avattu uusi iso, valtavan upea museo, jossa päänäyttelynä oli fashion. Mutta tämä mun pieni video kertoo Peter ten Hoopenin kuvista. Ja hän on hollantilainen kuvaaja, asunut Tukholmassa vuodesta 1998 asti ja on taustalta fotojournalisti ja on tehnyt Tukholmasta tutkielmaa ja näyttely nimi Stockholm ja hyvin tämmöisiä unenomaisia, isoja, epäselviä blurreja, printtejä ja hyvin, hyvin erikoinen tunnelma niissä kuvissa ja se mikä niinku mielenkiintoista on, että tukholmalaiset itse, mitä juttelin muutaman ihmisen kanssa, ne oli vähän silleen, että ei kauheasti tykännyt niistä kuvista, koska tietysti oma kotikaupunki näytetään hiukan tämmöisenä, niin kuin, no ei välttämättä sen parhaita puolia, että on kuvattu siltojen alta ja ihmisten muotokuvat, ihmiset ei näytä välttämättä kauhean kauniilta niistä ja niin poispäin, mutta että kokonaisuus kyllä varsin mielenkiintoinen minusta ja kannattaa tutustua, että tuossa löytyy sitten tekstipuolelta löytyy sitten Ten Hoopensin nettisivujen linkki, että kannattaa sieltä käydä katsomassa, miltä ne kuvat sitten todellisuudessa näyttää. Tämä video on tehty kuvastamaan enemmänkin sitä fiilistä, mikä mulla siinä niin kuin näyttelystä tuli, että on kännykällä tehty video ja tietyllä tavalla musta video kuvattu samalla tyylillä kuin Peter ten Hoopeninkin kuvat mulle ilmeni.